Tervetuloa uuden jakson pariin. Täällä studiossa tänään on Vilma, Jade ja Silja. Oh yeah. tänäänkin. Oh yeah. Terveisiä katsojille. Täällä ollaan. Joo, tänään meidän jakson aiheena on Red or Green Flag, tämmöinen konsepti, mitä on esimerkiksi TikTokissa pyörinyt loopin TikTokissa. Niin vähän nyt lainataan tätä konseptia sieltä. Jep. Olen törmännyt samaan, eli käydään tämmöisiä joitain väitteitä tai asioita ja sitten pohditaan, että onko ne meidän mielestä niinku hyviä merkkejä vai huonoja merkkejä ihmissuhteissa. Eli Red or Green Flag. Kyllä. Eli ensimmäisenä olisi Red or Green Flag, ei postaa susta someen. Mitä herättää? No itselle ehkä Red Flag. Silleen, että ei sun tarvii niinku silleen jatkuvasti postaa toisesta. Mutta jos sä et postaa mitään, niin mitä sä piilottelet? Mutta tässäkin on semmoinen, että jos sä et ylipäätänsäkään käytä somea paljon paskaakaan. Mut silti. Silleen, että onhan se nyt kiva laittaa semmosia, ei semmosia, mistä niinku tunnistais sut, vaan semmosia kivoja söpöjä, semmosia tyyliä pidetään käsistä kiinni tai jotain, että on syömässä ja sit siinä saattaa näkyä vähän jotain. Mut jos ei niinku mitään, niinku ei mitään, niin on se mun mielestä vähän semmoista piilottelua. Niin, voi tulkita monella tapaa. Mä oon ollut aina ihmisten kanssa, joilla on someriippuvuus, niin mä oon tottunut siihen, että mua näkyy siellä somessakin. No joo, sit se voi olla vähän eri, jos ei ollenkaan käytä. Mutta on mäkin kyllä aina. En mä oikeastaan hirveästi ole ikinä postannut mitään parisuhdekuvia mihinkään. Mulla on ehkä storeissa enemmän tämmöisiä, mitä tehdään yhdessä. Käydään syömässä, käydään siellä, niin sieltä mä sitten laitan ehkä storeihin enemmän. Niin sit se olisi ehkä outoa, jos se mun kumppani ei sit laittaisi yhtään mitään. Eli Red or Green Flag. Mulla oli tämmöinen välimuotovastaus. Ehkä silleen slightly, vähän red flag, mutta ei mikään niinku, ei mun maailma tosta kaatuisi. Niin, enemmän se menee sinne ehkä vihreeseen. Että ei se nyt silleen red oo. Mutta tietty, jos niinku paljon somettaa ja tolleen laittaa postauksia, niin sit jos se ei niinku mitään postaa susta, jos te paljon ootte yhdessä, niin sit jos ei postaa, niin sit se on vähän red. Jos postaa paljon, mutta postaa kaikesta muusta kuin susta, silleen mä ehkä sen vähän ajattelin. Niin. Et sittenhän se on eri, jos ei se muutenkaan laita mitään. Niin Jep. Mä oon iso red flag kannalla. me huomaamme. Joo, red or green flag, jos on paljon tatuointeja. Iso vihreä. Minä tykkään. Mulla on itsellä ja mä tykkään, jos on kumppanillakin. Tatuoinnit on kivoja, ne on mun mielestä seksikkäitä. Samalla linjalla iso vihreä lippu sinne. Kyllä se on semmoinen itsellä ehkä, jos miettii semmoista niinku type miehissä, niin tatuoitu. Se on yleensä aina se niinku semmoinen, mistä tykkään. Mä sanoin, että green, mutta sitten jos on joku naamassa semmoinen, tiedätkö, no semmonen ei hieno tatska, niin sit se on red. Mua ei haittaa se edes naamatatuoinnit. Mua haittaa. Niin voihan tatuointeja olla rumiakin, mutta ei, muakaan ei kyllä haittaisi. Vaikka sitten naamassakin, mutta ei ehkä, en mä ehkä koko naamaa haluaisi, että on tatskattu, niin kuin toisellakin. Toisellakin. Kuulostaa sitten, että mulla on koko naama tatskattu. Mulla ei ole mitään naamassa. No mites sitten red or green flag? Sillä kestää aina vastata sun viesteihin. Riippuu kuinka kauan kestää vastata. Ja sitten riippuu siitä, että onko se niinku sen puhelimen ääressä vai tekeekö se jotain semmoista, jolloin se ei oikeasti voi vastata. Puhutaanko päivistä vai tunneista, niin siinä on iso Mutta ero. jos miettii sitä, että se on niinku, että sillä kestää aina vastata. Ai niin, totta. Se on aina. Onko pahaa sanoa sitä eka red flagia ja sitten sanoa perään, että mä oon tämmönen? Mä oon vähän huono viestittelee. No jos oikeasti aina kestää, niin sit se on kyllä red. Munkin mielestä on niinku red flag silleen, että toki jos on kiireinen, niin eihän nyt silloin tarvii vastata, mutta silloinkin voi ehkä, niinku, jos on joku semmoinen keskustelu siinä meneillään, niin sit voi olla silleen, että hei, että mulla on nyt vähän kiire, että mä vastaan sulle myöhemmin tai niin. jotain.
Sillä jos on töissä, niin noikin nyt on inhimillisiä. Niin, Mutta jep. Ja oikeasti johonkin viestiin vastaaminen ei kestä kuin joku 3 sekkaa. Mutta siis mä oon kyllä ihan tässä Joden kanssa samalla kannalla, että mä oon kyllä vähän huono vastaa viesteihin, varsinkin jossain niin kuin WhatsAppissa. Se on eri asia. Huomattu. Se on eri asia, jos on joku snappi tai joku, niin siellä mä vastaan. Mutta WhatsApp, siis kun musta tuntuu, että mä en edes saa kaikkia ilmoituksia niin kuin niistä. Ja sit kun mä menen kattoon, niin sit mä oon silleen, että vittu, tämähän on räjähtänyt täyteen viestejä. Ja sit mulla tulee semmonen, että vittu, mistä mä aloitan, ja sit mä aloitan mistään. Se on kyllä huomattu. Mun menee vähän, että mä avaan jonkun. No Snapissa mä ehkä vastaan nopeammin, kun sä et näe etukäteen, mitä siellä lukee, mutta WhatsAppissa, jos juttelee tai Instassa tai missä tahansa muualla, niin mä katon sen viestin siitä ilmoituksesta ja sitten mä mietin, että no mä vastaan kohta, että mä mietin, mitä mä vastaan ja sitten mä en vaan vastaa. Mä vastaan aika paljon myöhässä. Silleen, sori, mä kyllä näin tämän, mutta mä en vaan vastannut sulle. Joo, red tohon. Kyllä se on. Perkele, vastatkaa mun viesteihin. Hiljaa enää huomittamassa. Nyt sovitaan tämä, vastatkaa. Mutta sitten niinku varsinkin, jos on vaikka joku niinku parisuhdejuttu tai silleen, että kumppani ei vastaa, silleen, että sillä aina kestää vastata, niin mulla kyllä menisi aika nopeasti hermo siihen, että jos aina kestää. Ei voi käydä mitään semmoista niinku kunnollista keskustelua jossain niinku muuten kuin siitä kasvotusten, kun ei sieltä tule mitään vastausta. Ja sitten kun se vastaa vihdoin, niin sitten niinku se on vähän niinku jo silleen. Voi olla myöhäistäkin Niin. sen asiankaan. Ton takia olen todennut, että kaukosuhteet ei välttämättä toimi minun kannaltani. Minun kannaltani toimii. Koska minulla on viestittelyvaikeuksia. Mulla on se, että koska mitä me ollaan puhuttu just se, että tarvii niin paljon sitä omaa aikaa ja semmoista niinku, tai nauttii yksinolosta myös, niin se on ehkä siinä se, että mikä se oli kyllä itelle. plussapuoli. Puolisen ja puolisen. Etäsuhteella siis. Onko tämä muu vuoro? Mä vähän tässä oottelin, että Niin sekaisin, mä jotenkin ajattelin, että Silja se äsken. Eli red or green flag puhuu paljon eksistään. Red flag. Kyllä mäkin Isosti. sanoisin, että red flag. On toi vähän silleen, minkä takia niistä pitää tavallaan puhua. Silleen, että se on mennyttä. Että onko se silleen, että sä haikailet vielä niinku perään. Toki siis, jos se on vaikka joku silleen, että haluaa vaikka, jos on jotain pahaa tapahtunut aikaisemmassa suhteessa tai jotain ja haluaa niinku kertoa semmosista, niin sit se on mun mielestä ihan ok ja niin kuin kannattaakin puhua. Niin on semmoinen avoimempi ilmapiiri, mutta muuten ehkä niinku, Mulla oli tässä vähän sama silloin vuosi sitten, kun erästä henkilöä tapailin ja myöhemmin seurusteltiin, niin se aluksi puhui aika paljon sen eksästä, tai ei ne kai seurustelu, mutta tämmöisestä eksäätöhommasta, niin se ehkä vähän särähti mulla silloin. Mutta sitten se puhuminen kyllä loppui jossain vaiheessa, että en ikinä selvittänyt, että mikä oli motiivi. Et ehkä jos silleen ohimennen mainitsee jonkun tämmöisen tapahtuman, jonka on kokenut tämän eksän kanssa, niin ei siinä se ehkä niin red oo. No ei se mua haittaa, mutta ehkä mä vetin semmoista jatkuvaa, niin kuin, että tulee puheisiin joku tietty eksä. No joo, jos koko ajan. Toisaalta toikin silleen, että jos sanoo jotain, niin kuin esim, että mitä on tehnyt tai joku tälleen, että mitä on tehnyt eksän kanssa, niin silleen, että miksi se pitää tavallaan sanoa edes. No en mä eksänkaan mitään siis niinku asiasta. petipuuhia halua kuulla, mutta jotain arkisia. Ei mut silleen, että teet vaikka jotain ruokaa, teette ruokaa yhdessä ja sitten toinen vaan ilmaisee, että joo mä teen tätä samaa ruokaa mun eksän kanssa. Silleen, kiitos tiedosta. No ei ehkä tommonen, mutta siis semmonen joku, että on käynyt vaikka jossain kansallispuistossa tai... No en mä kyllä halua tietää, että jos se on ollut niinku mä oon kyllä eksän puhunut kanssa sit taas käynyt. aika paljon eksistä, niin kun, siis en vaan minä, vaan siis keskustellut niin kun sen hetkisen kumppanin kanssa. Me käytiin pitkää keskustelua, että mikä meidän entisissä parisuhteissa meni pieleen. Niin ehkä sen kautta on puhuttu niistä eksistä. Ja siis just toi, että mun mielestä tuolta kannalta se on niinku silleen ihan ok. Silleen, että jos näkee, että siitä on jotain niinku silleen hyötyä sille suhteelle, että jos on vaikka just tapahtunut jotain, niin sit niinku sitä kautta. Ei niistä nyt paljon tarvii puhua. Niin kuin toikin on, että puhun paljon eksistään, niin ei niistä nyt tarvii joka lauseessa mainita. Että silleen ehkä joskus niin kuin ohimennen, jos tulee joku semmoinen mieleen, että hassun hauskaa, jee.
Hassun hauskaa, jee. Jee. On se pääosin punasta. Ei se Excel nyt mulle mikään kirosana ole, mutta en mä koko ajan siitä ehkä halua kuulla juttuja. Niin, eikä sen pitäisikään olla silleen kirosana, koska se on menneisyys, mutta silti ei siitä tarvitse koko ajan puhua. Joten red. Mulla on tosta niin semmoinen iso, että mä en halua tietää kenenkään kumppanien eksistä. Se ehkä tulee siitä, kun on itse niin semmoinen yliajattelija. Niin sit niinku silleen, että mä en halua, että se ruokkii tavallaan semmoista niinku yliajattelua. Niin. Tai semmoista, että niinku pelkästään jos se on jotain niinku, esimerkiksi, niinku, että jos on petetty aikaisemmin tai jos on jotain niinku jäänyt silleen hampaankoloon aikaisemmasta suhteesta, niin sitten, tai silleen, että miksi sun pitää kertoa, että mä teen mun eksän kanssa tällaista tai tollaista. No joo, se on ehkä vähän eri kuin toi suhteen kannalta kehittävä puhuminen entisistä parisuhteista. Ei muakaan kiinnosta, missä vitun museossa te olette käyneet. Mutta mua kiinnostaa se, miksi teidän suhde ei toiminut. Sen sä voit mulle kertoa. Jep. Siitä voi olla hyötyä sitten molemmille. No, red or green flag. Ei tee koskaan aloitetta itse seksiin. Punainen mulle. Se saisi mut vähän kyseenalaistaa, että mikä on pielessä. Sama. Red flag. Ehkä toi tässä painosanalla tuo koskaan. Niin joo, en se, tarkoita, että koko ajan niin, tarvitsisi vaan juu. 50-50. Niin. Tai jos toisella nyt on sillä tai helpompi vaikka tehdä se aloite, niin joo, sillä miten nyt kenelläkin parisuhteessa toimii. Mutta niin kuin ehkä omalta kohdalta kyllä red flag. Kyllä siinä rupeisi vähän miettimään, että mikä tässä nyt on pielessä, että toinen ei haluaisi koskaan. Joo, niin siitä tulisi varmaan yliajattelua. Juu, tulisi kyllä. Voisin kuvitella, että voisi olla aika raskasta itse tehdä kaikki mahdolliset seksuaaliset aloitteet. Jos toinen ei laita efforttia, niin onhan se aika yksipuolista. Niin, ehkä vähän samaa kuin muutenkin tämmöisissä ihmissuhteissa. Jos toiselta ei tule koskaan aloitetta, niin onko siinä mitään järkeä? Niin, tai mitään vastakaikua. Itsellä ainakin tulisi varmaan semmoista niinku epävarmuutta sitten siitä tosi paljon jotenkin silleen, että enkö mä oon hyvä ton mielestä, tai teekö mä jotain, mistä se ei tykkää, tai niinku kaikki tollaiset ajatukset kyllä pyörisi mielessä siinä vaiheessa. Niin. Jep. Tai eikö ole niinku viehättävä toisen mielestä? Niin. Tämmöiset. Jep. Niin, että mikä siihen on niinku syy, että miksi ei siltä tule sitten koskaan sitä aloitetta. Jep. Joo, tuossa se syy olisi tärkeä kaivaa. Jep. Eli red flag. Red flag. No, miten sitten red or green flag, jos sen lemmikki nukkuu teidän kanssa samassa sängyssä? Iso vihreä lippu. Mun sänkyyn ei tule kukaan nukkumaan ilman kissaa. Se kissa tulee sinne väkisin, vaikka ei sitä sinne nosta, mutta se on myös sen sänky. Jos sinne tulee mulle ylimääräinen petikumppani, niin se on ollut Ninjan sänky paljon kauemmin. Ja sillä on oikeus siellä nukkua, ja se nukkuu aina mun kanssa. Ja jos mun vieressä nukkuu joku toinen, niin se nukkuu sitten meidän molempien päällä. Näin se on mennyt aina. Mulla ei ole kokemusta, niin en oikein tiedä. No, mutta haluaisit sä, että lemmikki nukkuu välissä? Silleen joo, mutta mä en tykkää karvoista. Niin siis se ahistas mua, että mun lakanoissa tai sen lakanoissa olisi ihan vitusti kissan karvoja tai koiran karvoja, niin se häiritsisi mua. Joo, niiltä ei välty. Yleensä Niin. jos on lemmikki, joka nukkuu sängyssä. Niin. Jep. Ja sitten kaikista lempparein on vielä se, ei edes niinku ne karvat, vaan sit jos on semmoinen pitkäkarvainen, esimerkiksi koira, joka tuolla temmeltää pihalla, niin hänhän tuo sitten kaikki hiekat sun muut sieltä sit sisälle. Oi, kaikki sinne sänkyyn. Juu, ei mun sänky. Mun sänkyyn saa tulla. No, mulle ainakin green flag. Kyllä mä tykkään eläimistä tosi paljon ja on se nyt ihan söpöä, jos siellä joku lemmikki nukkuu. Mulla on kanssa green. Monta vuotta nukkunut lemmikki samassa sängyssäni. Ja Siljalle neutraali flag. Veike flag. Juu. Miten sitten red or green flag,
Vie sut aikaisin porukoille näytille. Green. Sama. Mulla on kanssa green, mä oon niin ullata alasmaa, että mä aina heti, että oi, voi nähdä sun kaikki kaverit ja perhe ja sisarukset ja kuule, vie vaan, minä tuun tänne kyyläilemään, että mikä meininki. Tai ehkä tässäkin silleen niinku riippuu, että onko se niinku jotain, näet sä itse siinä ehkä, että siinä voisi tulla niinku jotain silleen syvempää sieltä suhteelta tai näin. Mutta niinku just se, että jos niinku itse miettii, että tämä niinku on semmoinen suhde, minkä mä haluan ja näin, niin sitten jos se vie aikaisin näytille, niin kyllä mä oon ihan otettu siitä ja sitten se on nopeasti pois alta. Ja Jep. Niin mäkin oon ollut otettu, mutta sitten ehkä jos sanotaan, että tapaisin jonkun ihmisen nyt huomenna ensitreffeillä ja se sanoisi mulle, että mun äiti on järjestänyt illallisen, niin mä voisin vähän säikähtää. Että me ollaan tavattu minuutti sitten, niin se voisi olla vähän, että nyt on liian nopeata etenemistä. Liian aikaisin. Kyllä mä tykkään nähdä Ja perheenjäseniä sun muuta. Ja vähän siinä näkee myös, että miten se käyttäytyy myös niiden kanssa. Jep. Ja siinä näkee sen, että miten kohtelee esimerkiksi vanhempia. Koska se on semmoinen juttu, että arvostan, tai en ehkä siis kattelisi, jos ei osaisi kunnioittaa vanhempia. Mulla on toi sama, mitä toinen mä katon, mitä mä aina salaa kyylä, on tää, miten kaupassa kohdellaan kassoja tai asiakaspalveluja. Juu. Koska siitä huomaa isot ihmiset on töykeitä noissa. Juu. Jos minun kanssa olet, niin et ole töykeä aspoille. Tulee, en mä voi sanoa, että tulee nyrkästä. Julkiseen podcastiin. Ja sitten toinen, mitä mä katon, että jos sillä on sisaruksia, niin miten se ehkä käyttäytyy niiden kanssa silleen, että onko se vaan semmoinen välinpitämätön vai onko se silleen, että se välittää sen sisaruksista vai silleen, että jos ne on vaikka jotain nuorempia, niin onko se hyvä lasten kanssa tai muuta. Ihmisten perhekemiat on mielenkiintoisia, niitä on kiva katsoa. Jep. Miten ne vörkkii. Red or green flag. Jos ei ole aina rehellinen, koska haluaa säästää sun tunteita. Red flag. Sama. Mä arvostan, että mä sanoin tuollainen red flag. Red flag. Red flag. Musta tuntuu, että me ollaan aika monesta asiasta kyllä samaa mieltä. Kyllä mä kestän sen niin kuin palautteen, että jos on jotain, niin kuin, esimerkiksi jotain, mitä mä teen, mikä ärsyttää tai jotain, niin sano se suoraan. Sitten se jää vaan ehkä vaivaa sitä toista, jos sitä ei sano ääneen tai ihan sama mikä asia. Olkaa rehellisiä. Siitä jää ärsyttävä kitka yleensä siihen ihmissuhteeseen tai parisuhteeseen. Ja ehkä varmaan joku huonoin tämmöinen tekosyy, minkä on joskus kuullut siihen, kun ihmiset tuolla pettää toisiaan, on silleen, että no en mä halunnut kertoa, että mä petin sua, että tiedätkö, sua ei satu. Sillä, nyt mua ei sit varmaan satu, kun kuulin tai jotain kolmannelta osapuolelta tyylisesti. Niin. Mulla ei ole käynyt näin, mutta mä oon siis kuullut paljon, että tää on ihan juttu niin kuin tämän lisäksi, että no mä olin kännissä. Ja sitten niin voit sä olla oikeasti oma itsesi, jos sä et voi sille toiselle puolelle olla rehellinen, että sä mietit vähän, että mitä sä voit sanoa. Että niin säästät sun sanoja sen takia, että no kun se voi suuttua tai se voi ruveta itkemään tai jotain semmoista. Mitä sitten, jos se rupeaa itkemään? Sakeli. Saatte siinä ainakin aidon keskustelun sitten. Jep. No ehkä tässäkin silleen, että niinku oo rehellinen, mutta asioita ei tarvitse sanoa ilkeästi. Ja silleen rakentavasti keskustelee. Ei pahasti tarvii sanoa. Kyllä. Eli red flag. Red or green flag, jos ei ole kiinnostunut politiikasta? Mulle red flag. En mäkään nyt ole politiikan isoin fani, mutta kyllä jos mä jonkunkaan elämääni jaan, niin pitää olla jonkin verran tietoinen tai kiinnostunut niin kuin vaikka Suomen asioista, että mitä täällä päätetään, että on jonkinlaisia mielipiteitä. Niin sit jos sulla on mielipiteitä näihin kiistanalaisiin asioihin, niin silloin se yleensä kiinnostaa vähän politiikkaa. Itseäni ei hirveästi kiinnosta politiikka. Mä en jaksa lukea ja sitten kun jotkut on niin tyhmiä siellä ja puhuu niin tyhmiä asioita ja valehtelee, niin kuin ihan kiistattomasti valehtelee, niin
En tiedä. Mä en vaan käsitä, niin mä en jaksa lukea niitä. Eli red or green? No, ehkä neutraali. Mutta sua ei haittaa, jos toista ei kiinnosta politiikkaa. No ei haittaa, kun ei muakaan kiinnosta. Eli periaatteessa green. No olisihan se hyvä, että se toinen osapuoli edes. Niin, että sä oot nyt se osapuoli, minkä kanssa mä en. Sä oot ite red flag tässä. Joo. Mun parisuuden red flag, mutta me ei seurustella, niin se ei haittaa mua. Niin, onneksi ei. Onneksi ei. Toi se oli niin suoraan. Niin hirveä oo, hei. No ei, kun sillä mä vaan meinasin, että, niinku, että mä olisin sun red flagi, niin sillä on hyvä, että sitten ei. Plus sä oot parisuhteessa ja tietääkseni heterokin vielä kaiken lisäksi. Juu. Niin. Se ei voisi olla, siinä olisi semmoinen pieni red flagi tälle meidän niinku parisuhteen alulle. Pieni, joo. Ihan semmoinen pieni vain. Niin siksi se oli noin selkeä, että onneksi ei. Heti loukkaanoin. Oi. No, mulla on vähän tolleen, että siis mähän en ollut ennen niinku kiinnostunut yhtään politiikasta. Ei niinku voinut vähempää kiinnostaa. Mutta sitten kun rupesi silleen vähän tälleen, kun muutaman vuoden kasvoi tuossa, mitä? Muutaman vuoden kasvoit. Tuli vuosia lisää tuossa noin, niin sitten jossain kohti rupesi vähän kiinnostaa ja sitten kun huomasi, että asiat on menossa vähän paskaan suuntaan niin sanotusti, niin rupesi silleen kiinnostamaan jonkin verran, mutta en nyt ole vieläkään silleen, että mä seuraisin mitenkään ihan hullun lailla. En mä oikein tiedä, mutta ei mua silleen haittaa, jos toinen ei ole kiinnostunut politiikasta jotenkin. Sillä kyllä silti voi olla ehkä mielipiteitä ja semmoiset niin vahvat mielipiteet, vaikka ei ehkä olisi niinkään kiinnostunut siitä politiikasta. Ei se ole mulle silleen mikään silleen ylitse pääsemätön juttu. Tämä. Eli ihan green flag. Mulle se on vähän, mutta mun piti lisätä, että tämä kuulosti siltä, että mä oon poliitikko ja tiedän paljon, mutta eihän mäkään oikeasti politiikasta ihan hirveästi tiedä, mutta mua silti kiinnostaa se. Siinä on ero. Kyllä vain. Kyllä, eli 1 punainen ja 2 vihreää lippua. Jep. Neutraali. Okei, 1 punainen ja 1 vihreä. 1 neutraali. 1 neutraali. Ehkä se on enemmän vihreä kuitenkin. Joo. Mites sitten tämmönen red or green flag tykkää enemmän koirista kuin kissoista? Green flag. Green. Mulla on tähän ehkä semmoinen neutraali. Lähinnä se, että mulla on itsellä kissa, niin en voisi vaikka asua ihmisen kanssa, joka on allerginen kissoille, että se olisi vähän esteä. Haluaisin kyllä, että se tykkää mun kissasta ja mun kissan pitää tykkää siitä, mutta ei mua haittaa, jos se muuten olisi sydämessä enemmän koira-ihminen. Mä oon ehkä itse vähän enemmän koira-ihminen, tai sillä, että mä kyllä tykkään tosi paljon kissoista. Mä tykkään kaikista eläimistä, mutta jos niinku joku eläin, niin koira. Kyllä mä haluaisin joskus yhteisen koiran jonkun ihmisen kanssa. Jonkun vink. Kenenkään? Ei vaan, joo, green flag. Kyllä mäkin olen enemmän koira-ihminen, niin green flag. No mulla on, jos pitää näistä 2 nyt valita, niin sit se pitäisi melkein olla red flag. Mä silleen snadisti ehkä pelkään koiria, varsinkin kova-äänisiä koiria, kun en pidä kovista äänistä hirveästi, niin semmoinen räksyttävä koira niin ahdistaa mua. Mä taas pelkään kissoja. Niin, vähän toisinpäin. Mm-hmm. Mä en pelkää. Vilma tykkää kaikista. Mä ottaisin vaikka leijonan tai tiikerin tai jonkun tällaisen, jos mä saisin. Mä ottaisin mieluummin sen leijonan tai tiikerin kuin räksyttävän koiran. Riippuu toki kissastakin. Niin sekin. Ja koirasta. Sun pitäisi tulla Jade meille, kun meidän koira tykkää aina vahtia hirveästi. Että se menee meidän sohvalle ja katsoo ikkunasta ulos. Jos siellä menee koira, niin sehän rupeaa haukkuu ihan vittu hullun lailla. Meikäläinen säikähtäisi. Mä säikähän joka kerta, kun koira haukkuu. Mutta sitten mä kyllä sanon silleen, että hiljaa. Tai menee verhot kiinni. Kunnon mikä se on? Kunnon semmoista rangaistusta. Mikä sille on parempi? Niin, uhkailu. Jos et ole hiljaa, niin verot menee kiinni. No ei se on kattila, jos ei osaa käyttäytyä. No niin. Seuraava. Pätee ihmisiä. Facts. Ei saa katsella, jos ei osaa käyttäytyä.
Red or green flag. Haluaa nukkua aina sussa kiinni. Green flag, koska mä oon se, joka haluaa aina nukkua toisessa kiinni. Mulla on vähän se, että kun aletaan nukkumaan, niin sitten on ihanaa, että olet toisen kainalossa tai sylissä tai lähekkäin, mutta sitten mulla kestää nukahtaa, koska mulla tulee niin helvetin kuuma ja mä hikoilen, niin mä yleensä vähän on se, joka työntää sitä toista silleen, että mes nyt helvettiin sitä päältä. Niin ehkä enemmän semmoinen, että aina kiinni sussa, niin ehkä mulle red ihan vaan sen takia, että mä en saa nukuttua, kun tulee niin kova hiki. Siis Hashtag vaihdevuodet. jotka ei ole lähelläkään. Siis päikkäreillä on kiva nukkua kiinni, mutta sitten niinku yöunet mä haluan nukkua rauhassa. No mulla on vähän sama kuin sulla. Koska oikeasti tulee niin nopea hiki tai lämmin, niin ei siinä ole sit mukava olla. Mulle ei tule hirveän useasti kuuma. Me ollaan Siljan aina jo hiessä. Mulla on tämmöisiä lämminverisiä ja Vilma on vilukisu. Aika lailla. Suunnilleen. Mä oon se, joka nukkuu aivan kiinni ja sit mä, jos herään siihen, että toinen on siirtynyt jonnekin kauas minusta, niin mä vähän suutun. Tai en nyt suutu, mutta silleen, tiedätkö, vähän on silleen, no vittu. Saakeli tänne sieltä lämmitä minua ja mennään nukkumaan söpösti lusikassa. Kiitos. Ei mulla menisi sunkin kanssa hermo. Mä oon sen vittuu siitä. Ei olisi Jadeesta parisuhteeseen. Ei ole. No, mutta Jade tarvii semmoisen, jolla on samat mieltymykset. Niin, Tai sitten täytyy tehdä kompromisseja. kompromisseja. Mutta eli siis red tohon, mutta päikkäreillä on ok nukkuu. Se on ihan kiva. Ne ei ole kuitenkaan niin pitkät unet ja niille ei ole niin väliä. Tuohon komppaan. Green flag. Entäs sitten red or green flag? Ei vastaa sun viesteihin, jos se on itse juhlimassa. Red flag, jos se ei vastaa ollenkaan koko illan aikana. Mä en ehkä, tai jos mä itse olen juhlimassa, niin en mäkään hirveästi ole puhelimella. Kyllä mä aina välillä katon, niin en mä oleta, että jos joku on juhlimassa, että mulle on joka välissä laittamassa informaatio, että missä menee, niin sit mä vaan annan, että no juhlin rauhassa, mua ei haittaa. Just toi, jos ei koko iltana vastaa mitään, niin sit se on vähän red. Mutta ei sitä tarviikaan niinku ihan koko aikaa kuitenkaan olla. Juu, samoilla linjoilla, että jos on juhlimassa, niin saa juhlia rauhassa ja ei tarvii koko ajan olla sillä miettimässä, että pitää vastata johonkin viesteihin tai jotain, mutta just se, että jos ei koko iltana, niin on se vähän red flag. No musta on kiva lähinnä, että sitten jos menee baarista vaikka 4 kotiin, niin kiva vaikka saada se viesti, että on nyt kotona. Niin sitten aamulla kun mä herään, niin mä tiedän, että sä oot hengissä. Jep. Ja turvassa kotona. Ehkä tää. Sitä viestiä mä odotan niinku aamulla, että siellä on, mutta en mä muuten mitään updateja välttämättä tarvii, että miten meni. Mutta toki se on kyllä plussaa, jos laittaa välillä jotain sieltä. Niin, Jep. on se kivaa joo, mutta en mä siitä niinku loukkaannut, jos se ei tule sitten. Jep. Niin. Mutta jos Mut ei just koko se, iltana tule, niin just, sitten loukkaannut. Niin minäkin. Siinäkin kerkeen miettiä jo vaikka ja mitä, että onko sattunut jotain, onko se saakeli jo hakattu baarissa vai Niin. onko joku, en mä tiedä, siis kaikkea kerkeen miettiä yliajattelijana, että onhan se kiva, että sieltä jotain tulee. Jep. Mieluummin tulee, kun ei tulisi. Niin. No minä en loukkaannut, kunhan siellä on se illan viimeinen olen kotona tai olen menossa kotiin tai kaikki all right, oli kivaa viesti, niin sitten mulla on kaikki hyvin. Eli mä itse asiassa vaihan, voi olla ihan green flag, pidä vaan hauskaa. Noniin. Ei haittaa. Ei tarvii, ei ole niin red flag, mitä mä aikaisemmin ajattelin. Jos mietin vielä tätä mun omaa viestittelyn taitavuutta, niin varaa olla. Se olisit se red. Niin, mutta mä kyllä aina laitan, tai vaikka on huono vastaan viesteihin, varsinkin jos on jossain juhlimassa, niin sit kun mä oon himassa, niin sit mä laitan semmoisen kirjoitusvirheisen viestin, että olen nyt kotona, oot rakas viestin. Sen mä sit laitan aina sitten, kun mä oon ja kun mäkin nyt tajusin sen, että siis mä saatan niinku snappailla vaikka niinku illan mittaa sillä aina välillä. Ja sit jos on vaikka sillä, että istutaan jossain karaokehuoneessa, niin sitten laitan vähän enemmän jotain snappia tai tälleen. Mut sit mä saatan välillä, siis kun mä menen kotiin, niin vaan niinku sammuu saman tien.
niin sit sieltä ei tule mitään silleen, että onko mä niinku selvinnyt kotiin vai mitä, niin sit mä oon niinku siinä mielessä ehkä itsekin välillä vähän huono siinä. Ja pistän ehkä toisen miettimään vahingossa jotain, että onko jotain sattunut. En tee sitä tarkoituksella, mutta välillä saattaa joskus käydä näin. Ei hirveän useasti. Älä selitä. Joka viikonloppu sama juttu. No sakeli edes on joka viikonloppu ryyppäämässä. No mä oon kyllä se, joka laittaa sitten sitä viestiä, että täällä mennään, kunnon päivitykset aina, missä mennään ja kenenkaan ja tyyppisesti. Ja sitten mä oon kyllä aina se, joka laittaa, että nyt on kotona tai nyt lähdin kävelee kotiin ja sitten vielä kotona. Nyt on kotona. Nyt menen nukkumaan. Siinä saattaa mennä muutama tunti, kun siis yleensä jos mä tuun kotiin tolleen yöllä jostain baarista. Mua on väsyttänyt sillä baarissa ihan saatanasti. Mutta sitten kun mä tuun kotiin, niin sit mä oon vaan silleen, eihän tässä mitään. Katsotaan vähän sarjaa ja käydään suihkussa ja syödään ja sitten vasta nukkumaan. Siinä saattaa mennä parikin tuntia. Joo. Mulla on tossa sama, että en mä kyllä suoraan mene nukkuun, jos mä oon tullut himaa vaikka väsyttäisi. En mä jotenkin osaa. Mä syön siellä ihan rauhassa jotain, saatan kokkailla. Ja Yleensä mäkin syön jotain. Ehkä sen jälkeen aika nopeasti, kun ruokaa saa. Ruoka on tärkeää, kun on ollut juhlimassa. Kyllä. Ei ole huomenna sitten niin paha olo. Tai seuraavana päivänä huomenna. Huomenna ei ole niin paha olo. Seuraavana, kun tänään muistat syödä. Niin. Ja juoda vettä reippaasti. Ei sillä, etteikö sitä pahaa oloa siltikään joskus tuisi. Juu, ei ole takuu. Ei ole takuu. Mites red or green flag torkuttaa joka aamu? Green flag. Mä teen sitä itsekin joka aamu. Red flag. Green flag. Mäkin tykkään torkuttaa. Mua ei haittaa, jos toinenkin torkuttaa. Musta tuntuu, että ehkä mä oon itse se ärsyttävä osapuoli siinä mielessä, että koska mulla on se maailman ärsyttävin siis herätysääni, ja sit mä oon laittanut ne äänet aina täysille, niin sehän siis pauhaa ihan vitun kovaa, ja sit kun mä en itse edes herää siihen, niin kaikki muut kyllä herää. Ja sitten niitä tulee silleen miljoona, kun mä torkutan, tai sit mulla on niitä valmiina jo siellä miljoona. Ja sit, no mä herätän kaikki muut ja mä en itse herää. Hyvä, että sä itekin tiedostat, kuinka vitun ärsyttävä sä oot. Semmoselle, joka herää ekasta herätyksestä, on silleen dippadappaduu, ja sitten toinen vaan nukahtaa, ja sitten seuraava, ja sitten on vaan silleen ihan oikeesti. Mutta mä oon kyllä tehnyt sitä, että kun mä oon ollut mun poikaystävällä, niin mä en ole laittanut niin montaa herätystä, jos mun on pitänyt herätä. Et sitten niin kun mä oon vaan ollut siinä toivossa, että mä herään. Mä en ole kehannut laittaa silleen miljoonaa herätystä. Mulla on aina miljoona herätystä. Toisaalta mä en ole yhtä vielä paha torkuttelija kuin Vilma, mutta mäkin torkutan paljon. Mutta en ole ikinä ollut semmoisessa suhteessa, missä minä heräisin ensimmäisenä, sanotaanko näin, niin mä oon tottunut myös vähän tämmöiseen torkuttelijan nukkujan rooliin, että sitten se toinen saa siellä herätä ja mennä tekemään vaikka aamupalat tai kahvit tai mitä haluaakaan ja sitten tulee nyt perse ylös. Mä en ole ikinä torkuttanut, ei ole mun homma se. Meidän homma on. No on. Niin, kun heräisittekin joskus. Red or green flag? Ei ole koskaan lukenut yhtäkään kirjaa. No ihan green flag, koska en ole varmaan minäkään. Minä nyt olen koulussa ja silloin pienempänä joo, mutta en nyt sanota, selkeän kun olen yläasteelle mennyt, niin en ole kyllä hirveästi kirjoja lukenut. Ei riitä keskittyminen, niin ei voi kyllä haittaa, jos ei toinenkaan. Musta on ihan kiva, että hänellä on lukutaito, mutta ei tarvitse lukemista jättis harrastaa. Sillä lailla, että kunhan se osaa lukea viestit. Mä just menisin sanoa, että jos mä laitan sulle viestiin, niin sä saat lukea ne viestit. Jep. Ja kirjoittaa. Jep. Se on kaikki, mitä tarvii. Kyllä mä mieluummin katselen leffoja toisen kanssa kuin se, että se lukisi kirjaa vieressä. No siis mä oon lukenut, mutta ei mua silleen haittaa, jos se toinen ei ole. Mutta jos ei ole oikeasti yhtäkään kirjaa lukenut, niin sit se on red flag. Se on vähän outoa, koska koulussa sä et voi välttyä siltä, että sun on pakko lukea joku kirja elämässä aikana. Niin. Mutta kun mä en ikin lukenut niitä. Ala-asteellakaan.
Ei meillä mun mielestä ollut ala-asteella hirveästi mitään, että piti lukea kirjoja. Joo. Mut yläasteella oli, mutta mä en ikin lukenut niitä. Mä katsoin aina ne kaikki leffat ja sitten mä kirjoitin niiden pohjalta. Mä kirjoitin yleensä takakansien pohjalta. Jep. Eli ootko säkään lukenut niitä kirjoja? No en hirveän montaa. Mä en ole mitä on pitänyt koulun lukenut, en ole varmaan yhtäkään. Mä luin vapaa-ajalla se Shoutout, semmoinen kirjasarja kuin Soturikissat, joka tuli joskus 15 vuotta sitten, mitä kukaan ei enää tiedä. Niin mä luin ne kaikki silloin. Siis toi on tuttu, mutta mä en ole varmaan, onko itse lukenut. Joo. Mäkin muistan jotenkin niin kuin hämärästi, joku on varmaan lukenut, joku mun tuttu niitä. Joo. Tuo oli tietyissä piireissä tuo oli semmoinen juttu. Niin en mä luin. Mulla oli tämmöinen kissafanaatikon vaihe jo silloin 15 vuotta sitten. Kaikilla taitaa olla se green flag tässä. Kyllä. No, mitäs sitten red or green flag, jos somettaa työkseen? No ei varmaan kumpikaan. Ei mua haittaa, mutta ei mua oikeastaan kyllä kiinnostakaan. Oho. En mä oikein osaa sanoa. Semmoinen neutraali. En näe siinä, en mä tiedä. Ei mulla oikein mielipidettä tuo, että onko se sitten huono vai hyvä juttu. No mulla on kyllä selkeä mielipide. No. Tai siis oma mielipide on se, että mua ei kiinnosta mitä töitä sä teet sillään, että teet mitä teet. Silleen, että ihan green flag. Ei se mua haittaa, että jos joku tekee sometyökseen. Ihan mikä vaan itselle tuntuu hyvältä. Kai te kuitenkin mielenkiintoisesti kuuntelette, kun toiset kertoo niiden töistään. Siis juu. Itse työ kiinnostaa. Juu. Mutta siis ei mua niinku siis kiinnosta se, että mitä se tekee tai sillä, että se ei... Minkä alan töitä. Niin, että se ei ole niinku mulle mikään ongelma, jos se mitä tahansa se tekee, paitsi jos se on ehkä jotain rikollista tai jotain. Niin, sitten, mutta niin. Juu. Joo. No se on hyvä, että te kuuntelette, koska on semmosiakin ihmisiä, joita ei vähempääkään kiinnosta, mitä toiset selittää töistään. Ja se on kyllä red. Koska mä oon myös kova kertomaan tai valittamaan tai juorumaan mun oman työpaikan asioista. Sama. Niin, ihmisille, jotka ei ole vaikka ikinä edes käynyt mun työpaikalla, niin kyllä mä kuuntelen muidenkin työdraamat ja ilot ja surut. Juu. Mutta siis ei ole mullekaan kyllä mitään ongelmaa. Ihan green ilmeisesti, jos ei ole ongelmaa. Joo. Juu. No problem. Cool. Mites sitten green or red flag katsoo pornoa? Red. No mä en itse kato, enkä koe mitenkään, että haluaisin katsoa. Ja sitten jotenkin mun mielestä porno antaa niin semmoista vääristynyttä kuvaa kaikesta oikeastaan. Niin ehkä jotenkin, niin se antaa vaan niinku väärän kuvan itsestään niinku siitä seksistä ja sitten muutenkin ehkä sillä, että millainen pitäisi olla. Tai näin, niin sitten jotenkin, en mä tiedä, en tykkää. Mulle ei ole väliä, kunhan se ei ole sillä linjalla, että kaikki menee niin kuin pornossa. Mulla on vähän sama tohon, että mua ei sinänsä kiinnosta katsoako joku pornoa, vaikka no pornoteollisuus on aika yksipuolista. Et sinänsä joo, mutta se mua kiinnostaa, jos siitä pornon katsomisesta tulee ongelma tai jos se alkaa vaikuttaa jotenkin negatiivisesti meidän väliseen seksielämään, niin sit se haittaa mua, mutta muuten sille ei ole mulle oikeastaan väliä, enkä mä oikein koe, että se edes kuuluu mulle. Joo, samaa mieltä. Eli ei nyt ole hälyttävän punainen, mutta en ole, että jes, joka päivä katso nykyä. Vähän neutraali, että ei ole oikein ehkä mun asia, ellei siitä nyt tule riippuvuusongelma tai vääristä ihan hirveästi sun näkemystä seksistä. Jep. Niin sit se on ehkä asia erikseen. No niin, onkos mikä mielipide tähän on tosi kiinnostunut sun friendien asioista? Red or green flag? Joo, mun mielestä ainakin ihan green flag. Mä tykkään siitä, että jos mun kumppani tulee toimeen mun ystävien kanssa ja jos on kiinnostunut sillä, että miten niillä menee ja jos niillä on vaikka joku ongelma, en minä tiedä, joku mistä se kertoo vaikka meille yhteisesti, niin on se kiva, että sekin antaa jotain mielipidettä asiaan. Mun mielestä tää on kans green flagi, että
on kiinnostunut mun kavereitten asioista ja ylipäätänsä ehkä mun lähipiirin asioista, niin se tulee semmoinen fiilis, että sitten se on myös kiinnostunut minun elämästäni, kun sitä kiinnostaa minun ystävät. Vähän niin kuin yleensä jos olen jonkun kanssa seurustellut ja tapailut, niin muakin kiinnostaa, minkälaisten ihmisten kanssa se viettää aikaa ja on kiva just tutustua näihin porukoihin, niin samaa oletan takaisin. Eli green minulle kanssa. Joo, mä oon samaa mieltä kuin Jade, mutta sitten tuossa painotetaan kuitenkin tosi kiinnostunut. Että meneekö se sitten niinku yli se kiinnostus? Niin, missä menee ullataalasmaisuuden raja. Niin, mä nyt tiedä silleen, että no onhan mä nyt itsekin ihan vitunmoinen ullataalasmainen. Että silleen, että jos toi nyt tosi ei meinaa sitä, että se on niinku jotenkin ehkä ihastunut tai jotain muuta tällaista. Niin, että kiinnostaako ne kaveriasiat enemmän kuin sun asiat? Niin. No niin sit se on vähän muuttua. Sit se on red. Mutta kyllä mä silti pysyn ihan green flagissa. Niin minäkin. Tuossa on sivuseikkoja, mutta pysyttelen vihreässä. Kyllä. Riippuu just miltä kantilta ton miettii. Mutta jotenkin... Ajattelijana. Niin. Jep. Mutta kyllä se on green flag. Kyllä se on kiva, että se on kiinnostunut. No mitäs sitten red or green flag huomauttelee sun kiroilusta? Mieti vittu omia asioitas. Panu helvettiin. Joo. En jaksa. Mulle tulee, tai tiedän, että mun kielenkäyttö ei kaikissa tilanteissa varmasti ole mitään optimaalisinta ja ihaninta ja varmaan kuulostaa ihan hirveältä olla koko ajan vittu saatana perkele. Mutta sitten jos mä oon jonkun ihmisen kanssa, joka koko ajan sanoo mulle mun kirosanoista tai huomauttaa, niin sitten mulla tulee siitä vähän semmoinen äitifiilis. Tiedätkö, että oot sä mun huoltaja. Älä vittu puutu mun asioihin. Fiilis. No ei ole just kokemusta kyllä tommosesta, mutta jos koko ajan huomauttelee, mitä sä puhut, niin kyllä se sit häiritsee. Ehkä eri asia, jos me oltaisiin nyt jostain, en mä tiedä miksi mä olisin menossa mun kumppanin kanssa päiväkotiin, mutta jos olisi tilanne, että me nyt mennään päiväkotiin tai jonnekin, missä on paljon lapsia ja sitten mä siellä sattuisi olla koko ajan, että ei saatana vittu, niin kyllä mä nyt sitten ehkä ymmärrän, jos se kumppani sanoo mulle, että nyt täällä on paljon lapsia. Niin. Kato vähän, mutta en mä tole arkena, niin älä puutu mun puhetyyliin tai hermostun ja kiroilen sulle. Jep. Juu, kyllä munkin mielestä red flag. En mä tiedä, jotenkin ei se mun maailmaa kaada, jos joku ihminen kiroilee. Ja jos mä nyt itse kiroilen, kyllä sieltä nyt tänne vittu saatanaa ja tällaista tulee aina välillä. Ja se on tavallaan osa mua silleen jollakin tapaa. Ei tää niinku maailma on niin vakavaa, että jos se on hirveästi häiritsee kiroilu, niin älä oo munkaan. Tämä. Hyvä pointti. Okei, mites se olisi red or green flag? Haluaa jakaa ravintolalaskun ekoilla treffeillä. Ei mua silleen haittaa, mutta ihan herrasmies tapoihin kyllä kuulus, jos se maksaisi. Eli kumpi? Eli kumpi? Nähdään puolesa ja puolesa. Silleen, no ei se niin punainen kuitenkaan ole. No mun mielestä ihan green flag. En mä tiedä, kyllä mä oon aina niinku valmis maksamaan oman osuuteni tai sillä, että ei mua niinku haittaa se jotenkin. Mä en hirveästi oleta, että mun puolesta maksetaan mitään. Mä oon tottunut tekemään itse omat rahani ja käyttämään omat rahani niin kuin mä haluan, niin ihan silleen. Mä tykkään siitä, että asiat menee 50-50. Mulla on vähän sama, että mua ehkä enemmän, tai mulla tulee vähän semmoinen, että älä maksa mun puolesta mitään olo, että en mä tiedä, onko kukaan ikinä edes maksanut mun puolesta mitään ekoilla treffeillä. Musta tuntuu, että mä oon aina ollut 50-50 treffeillä. Mulle ihan green flag. Minä olen myös se ihminen, joka yleensä haluaa sen laskun jakaa. Niin. Mut sitten niinku just jatkossa, niin ei tarvii aina olla se, joka maksaa. Vaan voidaan kyllä jakaakin. Ja mielellään jakaa. No joo, mutta ne oli tämmöiset ekoilla treffeillä. Että Jep. sitten kun tulee arki, niin sittenhän se on vähän eri, miten niitä jakelee. Ja joskus maksaa joku ja joskus joku, että ei ole niin tarkkaa. Red or green flag, jos on tosi suojeleva. Mulle tää on
red flag. Kiva, että on suojeleva, mutta tommonen tosi suojeleva, niin mulla tulee tuosta pakenereaktio ja minua alkaa ahdistamaan ja minä peräännyn ja etäännyn. Ja todennäköisesti, jos olet todella suojeleva, niin työnnän sinut pois läheltäni. Joten mulle ei älä. No mulla on ehkä enemmän green flag, mutta sillä, että enemmänkin ehkä sillä, että jos se on semmoinen niinku suojeleva vaikka jossain, mitenkä tämän nyt selittäisi, ehkä jossain baarissa sillä, missä joku voisi tehdä jotain sillä, tai tommosissa niinku tilanteissa, jos se on siellä sillä suojeleva, mutta sitten ehkä sillä, että kun mä oon kuitenkin semmoinen menevä ja tekevä ja mulle sattuu ja tapahtuu, niin sillä, että jos se niinku jotenkin rajoittaisi sitä, niinku, millainen mä oon, niin sit se olisi niinku red flag. Mutta muuten kyllä ihan green. Mä tykkään suojelevista miehistä. Mulle tulee turvallinen olo. Mä en tykkää. Kyllä mä sanon green, mutta sitten jos se menee niinku ylisuojelevaksi silleen, että kaikkeen vaikuttaa, niin sit se on kyllä red. Koska anna mun elää. Joo, mulla on vähän tommonen, tulee tosta tommonen vähän semmonen, älä aseta minulle rajoja fiilis. Tai toi kuulostaa siltä, että mä voisin vaan mennä tehdä tuolla mitä mä haluan. Kuulostaa ehkä vähän väärältä, mutta jotenkin ei. Mua ehkä tommonen tosi suojelevaisuus ahdistaa. Mä oon vähän semmoisen omat päätökset ja kannan oman vastuuni asioista, niin mä en jotenkin ehkä. Niin mä en ehkä ajatellut niinkään sillä mitenkään niinku päätösten kannalta niin, ehkä. Sitten vähän eri tavalla kuin me. Niin mä ajattelin eri tavalla. Niin. Mua myös siis suoraan sanottuna vituttaisi se, jos joku toinen olisi koko ajan puolustelemassa. Älä puolusta, kun minä haluan itse puolustaa itseäni, niin myös siltä kannalta, niin älä. Kyllä mäkin on sillä itse osaan puolustautua ja näin, mutta kyllä mä silti tykkään vähän jos on semmoinen. Siis toi lause, jos on tosi suojeleva, niin mä ottaisin sen tosi pois siitä. Jos on suojeleva. Se on mulle green. Ei tarvii olla tosi suojeleva. Niin. En mä tiedä, tuo suojeleva on mulle sanana vähän punainen. Suojeleva sanana on mulle jotenkin red flag. Se herättää mulle red flag fiboja, mutta joo. Ei ehkä. Ei ole mua varten. Suojelkaa jotain toista. Jaha. Juu. No, mitäs sitten red or green flag, jos se asettaa rajoja? Riippuu minkälaisia rajoja. Mä vähän tolleen löyhästi tuossa sivusinkin, kun menin sanomaan noista suojelevaisuudesta myös tuosta rajoista, mutta se on tärkeää, että yhdessä sovitaan ne parisuhteen rajat ja mikä on ok ja mikä ei, mutta ehkä semmoinen toisen ihmisen rajoittaminen, miten mä tämän käsitän, että asettaa mulle rajoja vaikka, että sinun pitää olla tuohon aikaan täällä tai et saa pukea laittaa tuommoista, koska en halua, niin se on mulle iso red flagi. Miten mä sen käsitän, että ei rajoja. Älkää suojelko, älkää asetako rajoja. Yhdessä sovitaan ne rajat. Se on fine. Niin. Et miten ton sitten käsittää. Että jos se on semmoinen, että niinku parisuhteelle rajoja, niin totta kai ne päätetään yhdessä. Ja sitten just jos rupeaa asettaa rajoja sun pukeutumiseen ja käyttäytymiseen ja kaikkeen tommoseen, niin no. Samoilla kannoilla silleen, että on tervettä laittaa parisuhteeseen rajoja yhdessä, isolla yhdessä, ja saa myös laittaa niin kuin mun mielestä silleen omia rajoja niin kuin itsellensä tavallaan, että jos on niin kuin jotain silleen, miten se nyt selittää? No me vähän niin kuin sivuttiin niitä siinä niin kuin, mielen hyvinvointijaksossa silleen, että on hyvä laittaa rajoja niin kuin itsellensäkin silleen, että mitä jaksaa ja mitä ei jaksaa ja näin, niin semmosia rajoja. Niin. Omat rajat on tärkeitä ja niistä kiinni pitäminen, mutta et alat tuputtamaan toiselle ehkä rajoja, mikä sen toisen mielestä ei ole hänelle hyväksi, niin ehkä se on sitten se ongelma tässä. Että. Jep. Mutta just se, että minä en kyllä siedä niinku tippaakaan semmoista, että joku pistää mulle rajoja siinä, että mitä mä saan laittaa päälle tai miltä mun pitäisi näyttää tai että milloin mun pitäisi tulla kotiin tai mitään tällaista. Niin se on kyllä iso red flag, mutta muuten sillään semmoiset terveet rajat ja tämmöiset, niin green flag. Juu, sama. Kyllä. Aika samaa ajatusta kaikilla tästä asiasta. Mites tämmönen, että red or green flag auttaa muita naisia? Green flag.
Toikin vähän miten sen käsittää. En mä tiedä, mun mielestä silleen ihan sama, onko se nainen vai mies vai mikä on niinku silleen, ketä autetaan, niin mun mielestä aina pitää auttaa muita. On se nyt herrasmiesmäistä, jos vaikka pitää jollekin naiselle ovea, vaikka sen en olisikaan minä tai silleen, että kyllä ihan green flag. Juu, silleen, mutta sitten jos niinku ollaan tyyliin joka päivä auttamassa jossain ihan yksinkertaisessa jutussa, josta se nainenkin selviäisi, niin sitten se on vähän semmoinen, että tarviiko auttaa. Mua ei haittaa. Green flag. Auttaa muita naisia. Ehkä sitten, jos olisi semmoinen, että on joku toinen nainen, mikä koko ajan tarvisi vaikka mun kumppanilta nyt apua yksinkertaisissa asioista, niin se olisi ehkä siinä toisessa naisessa vähän semmoinen hälyttävä, että Niin munkin mielestä toi on, mä tarkoitin. joo, Et ei se se niinku mun kumppanissa, jos se Juu, nyt ei. on vaan avulias haluaa ihmisiä, muista naisia tai miehiä auttaa, niin se on mun mielestä hieno piirre. Jep. No joo, mutta Se. sitten jos tommoset asiat laittaa vaikka sun yli, se, että auttaa jotain toista näistä. Joo, mutta silti niinku, en mä nyt tiedä. Kaikki nämä, jos ajattelee tolleen pitkälle, niin sit näistä saa niinku silleen, ei ajatella noin pitkälle saakeli. Tää on nyt green flag. Olkoon green On se mullekin auttaminen. Mm. Auttakoot sitten paljon muita ihmisiä. Jep. On se tekee hyvän tekeväisyystyötä. Joo, on se mun mielestä niinku, siis tosi hieno piirre ihmisissä, että uskaltaa ja osaa auttaa muita. Jotenkin just mitä niinku puhuttiin, että semmoiset pienet teot niinku vaikka tuntemattomillekin, niin se kyllä tuo itsellekin sitä niinku hyvää fiilistä. Niin sillä ehkä se auttaa, tai niinku, ehkä se tuottaa sillekin positiivisuutta. En osaa. Juu. En osaa puhua. Mutta Ei juu. meistä kukaan osaa. 3 puhetyöläistä täällä, josta yksikään ei osaa sujuvaa suomen kieltä. Jep. Eikä Ja meitsi englannin kieltä. ajattelee aina ihan yli nämä jutut, niin yrittäkää sitten ottaa selvää, mitä mä ajattelen. Eka on red flag, sitten on green flag, sitten on red flag, sitten on taas green flag, sitten sillä miettii vähän lisää, sitten se on taas red flag. Ja sit se on neutraali. Se on väliin. Muuttuu veikaksi. Joo. Red or green flag, elää hetkessä eikä suunnittele elämää kovin pitkälle. Mulle tää on vähän red flagi, koska mä itse suunnittelen ja olen ehkä puhunut aikaisemmin, että mä tarviin ne mun rutiinit ja kaikki tämmöiset, niin sit jos toisella ei ole mitään, että se on ihan carpe dieminä tuolla kaikki päivät, ettei ole ehkä mitään tulevaisuuden haaveita tai ei tiedä vaikka mitä edes tekee tänä päivänä, niin mua se vähän haittaa. Mun pitää tietää, mitä tehdään tänään. Sitten mä alan tivaamaan, että no mitä me tehdään tänään. Sitten toinen on se, en mä tiedä mikä fiilis mulla on, niin mua häiritsee. Mulle tää on vähän red flag, mä tarviin suunnitelmia. Mulle tää on ihan silleen green flag, että silleen, kunhan sä tiedät silleen tavallaan jo, että ehkä huomiseen asti, niin se on mulle ihan fine silleen, et kuitenkin jos sulla on joku tarkoitus sun elämässä ja silleen, että sä teet jotain, mistä sä tykkäät, niin ei se mulla on niin kuin silleen niin justiinsa. Mä sanoin, että red flag, jos aina elää hetkessä eikä suunnittele elämää pitkälle, koska mä oon se suunnittelija. Niin mäkin. Niin sit mua häirihtisi, jos toisella ei ole mitään suunnitelmia. Sitten aina haluaa pitää ne avoimina, että ei mitään, niin kuin mitään suunnitelmia mitä ei voi oikein sovi. välttis lukkoon tai sopia, kun toinen ei ikinä oikein tiedä eikä jaksa miettiä. Tämä. Ja aikatauluttaa niitä omia menoja. Niin. Se ärsyttäisi mua. Tai ahistaisi. En tiedä kumpi. No en mä tiedä, kun mä oon tällä hetkellä semmoisessa tilanteessa, että mun poikaystävä se ei niinku hirveästi suunnittele asioita. Että se elää tosi silleen hetkessä, mutta sit kuitenkin, että mä vaan ilmoitan silleen, että milloin mä oon täältä tulos niinku sinne päin. Ja sit mä oon vaan silleen, että nähdäänkö me tällä. Ja sitten me vaan nähdään. Silleen, että ei siinä silleen mitään ongelmaa. Silleen on, mä vaan vähän niinku ilmoitan silleen. Silleen mä tuun. Mutta se voi toimia teillä. Niin. Se on hyvä, en mä nyt sano, että se väärin olisi, mutta mulle se ei toimisi välttämättä. Mua häiritsisi. Ja sitten just miten me tää Jaden kanssa ajateltiin, että jos niinku ei sitten edes rupea solmimaan niitä suunnitelmia sille, että haluaa pitää avoimena, niin sitten
on tosi red. Se on vielä enemmän. Siitä Jep. tulee sitten kirkuvan punaista. Niin. Silleen päätä jo jotain. Annoin sulle 2 vaihtoehtoa näistä 2 asiasta. Niin voitko sanoa toisen, jos sulla on vaikka edes viikko mietintäaikaa. Niin. Niin mieti viikko, eikä sillä, että sä mietit viikon ja sit sä et vieläkään halua lukita mitään. Niin. Tämä. Sitten seuraavana red or green flag, jos kertoo heti alkuun, että ei koskaan halua saada lapsia. Aika ehdotonta. Mä sanoisin, että red, koska mä haluan lapsia. Jos niitä olisi siunaantumassa, niin sit se olisi kyllä red. Koska se on sitten hirmu ristiriitainen, jos ei oikeasti koskaan halua lapsia saada. Se on Niin. aika iso deal breakeri. Niin. Mulle tää olisi green flag. Tää helpottaisi mun tulevaisuuden parisuhteen etsimistä huomattavasti, että tämä keskustelu voitaisiin käydä heti alkuun, koska mulla ei ole lapsen hankinta toiveita eikä mikään biologinen kello ole vielä tikittänyt ja nyt joku tulee sanomaan, että kyllä se vielä siellä tikittää, ei tikitä. Enkä ole hirveän lapsirakas, niin jos mulle tultaisi sanomaan, että hei, pidän sinusta kovasti, mutta en halua saada lapsia tai niin kuin olla vanhempi, niin sanoisin, että hienoa. Mua tämä helpottaisi, eli mulle tämä olisi green flag. Tämä oli vaan hyvä toi. Hienoa. Hienoa. No, mulle tämä olisi iso red flag, koska mä olen just se ihminen, joka on halunnut siis mä oon halunnut olla semmoinen teiniäiti jo niin kuin sillä oikeasti jostain 15-vuotiaasta asti, ja mä oon vaan ottanut sitä, että milloin on aika. Niin iso red flag. Minä haluan lapsia. No aika selkeä. Sitten se on Jep. kyllä, jos on lapsihaaveita, niin sitten se on aika ehdoton, että sillä toisellakin olisi vähän, että olisi kiva saada lapsi jossain vaiheessa. Jep. Ei helpottaisi. Mutta toi kyllä olisi sille ihan hyvä, jos se kertoo sen heti alkuun, niin sitten voisi olla sille ok, no sitten ei toimi meillä, koska mä haluan lapsia. Niin, eikä Niin. vaikka tiedät sä, että olette seurustellut 5 vuotta ja sitten toinen ilmoittaisi yhtäkkiä, että on tosi ehdoton, että ei halukkaan lapsia. Että sitä Jep. keskustelua ei oltaisi missään vaiheessa niin kuin miltään osaa sivuttu. Että toisaalta se on green, koska se sanoo sen heti alkuun. Niin. Miten tämä nyt taas sitten niinku ottaa? Green flag kommunikaatiotaidoille ja teille red flag teidän tulevaisuudelle sen ihmisen Niin. kanssa. Jep. Tämä. Green or red flag on mustasukkainen. Tämä on niin kaksipiippunen juttu tämä, mutta silleen ihan tavallaan green flag silleen, että on se hyvä, että on niinku, tai mun mielestä se, että on semmoinen pieni mustasukkaisuus, niin se on ihan tervettä ja hyvää, niin sitä ainakin niinku silleen, se ehkä kertoo siitä, että välittää tai näin, mutta sitten jos se menee niinku yhtään yli, niin sitten ehdoton red flag. Samaa mieltä kuin Vilma. Mä oon kans tossa aika samoilla linjoilla. Se on vähän siitä kiinni, että mikä nyt on se mustasukkaruuden raja, että mikä on semmoista NS-tervettä pientä mustasukkaisuutta ja mikä sit ei oo. Että se raja on aika häilyvä ihmisten välillä. Jep. Mutta kyllä mä, jos pitäisi noista valita, niin enemmän menisin red flagiin. No se just miten tämä ottaa. Niin. Kyllä mä nyt silleen, että jos se toinen ei ole yhtään mustasukkainen, niin mulla tulee ehkä vähän semmoinen fiilis, että välittääkö se ollenkaan. Silleen, että onko mä vähän vaan tosi kovasti, eikä koe niin. tarvetta olla mustasukkainen. No sekin Mä ajattelen joo. ehkä tuolta kannalta. Mutta sitten kuitenkin, vaikka kuinka luottaisi, niin en mä tiedä. Kyllä mä haluan, että on ihan tosi vähän mustasukkainen. Jos menee yhtään yli, niin sit se on kyllä selkeä. Juu. Punainen lippu. Silleen, että jos se on vaikka niin, että sillä ei ole mitään syytä olla vaikka mustasukkainen, vaikka niinku, meilläkin on meidän luokalla tosi paljon niinku miespuolisia henkilöitä ja niinku, tullaan kyllä kaikki hyvin toimeen ja näin, niin sit jos niinku mun kumppani olisi tosi mustasukkainen siitä, että mä hengaan jossain porukassa, missä on miespuolisia, niin kyllä se olisi niinku sillä, että jos ei ole mitään syytä olla mustasukkainen, niin iso red flag. Ja oikeesti, jos sä oot semmonen ylimustasukkainen, niin ehkä sit sä et ole oikeassa suhteessa. Niin, tai valmis suhteeseen Niin. ylipäätään. Ehkä pitää sitten sitä luottamusta ja tällaista harjoittaa ja muutenkin miettiä, että mistä semmoinen voi johtua.
Jep. Vähän itse tutkiskelua Taas kerran. joka jaksossa. Jep. Kyllä. Red or green flag on kaveri eksän kanssa. Mun mielestä tää on red flag. Ehkä se, että kun en mä niinku itse koe, että mä haluaisin olla niinku silleen kavereita mun eksien kanssa. Tai silleen, että voi toki olla silleen väleissä ja silleen, että ei tarvitse vihata toista. Mutta silleen, että jos sä hengailet sen kanssa harva se päivä jonain kaverina, niin kyllä red flag. Mä veikkaan, että se olisi mullekin vähän outoa. Tai tää kuulostaa vähän oudolta. Mä en ole ikinä ollut tommosessa tilanteessa. Että olisi, niin kuin, että mä olisin jonkun henkilön kanssa, joka olisi sit kavereita sen eksän kanssa. Ei ole sattunut käymään. Niin. Mä veikkaan, että se tuntuisi mulla oudolta ja se voisi olla mulle kyllä vähän red flagi. Jos ne on periaatteessa ollut kavereita jo silloinkin, kun ne on ollut yhdessä, niin miksi ei jatkaisi sitä kaverisuhdetta. Mutta jos ne on oikeasti ollut semmoiset kunnon Rakastavaiset. niin, Lovebirds. ja sitten yhtäkkiä tulee semmoinen ero. Niin kyllä se pistäisi miettimään, jos ne olisi sitten kavereita kuitenkin sen jälkeen. Mä ehkä mietin vähän tällaiselta rakastavaiset kannalta kanssa, että olisi se ehkä vähän, Siis jotenkin ehkä niinku, että onko sinne jäänyt jotain tunteita vielä. niin, ja jotenkin silleen, että ainakin tässä niinku tämänhetkisessä omassa elämäntilanteessa olisi niinku red flag silleen, vaikka ne olisi ehkä ollutkin silleen kavereita silleen jotenkin. Mutta sitten kuitenkin niillä on ollut niitä tunteita jossain kohtia. Näin, niin on se mulle vähän silleen red flag. Mutta sitten taas eri asia olisi, jos vaikka olisi joku yhteinen lapsi, niin sittenhän totta kai on parempi jatkaakin niinku kavereina ja silleen puheen väleissä. Että, No joo, että se niinku, muuttaa aika paljon sitten. silleen, että riippuen elämäntilanteesta, mutta niinku, tässä elämäntilanteessa olisi kyllä red flag. Itse taas ajattelee tätä niin monimutkaisen kautta, että Miljoona ajatuskelaa tästä. että jos niinku oikeasti on ollut siinä suhteessa semmoisia kavereita, ja sitten on vaan todennut, että ei tässä niinku parisuhteena tule yhtään mitään, ja sitten on kuitenkin tosi hyviä kavereita, niin olisiko siinä teille niinku ongelma? En mä usko, että olisi, vaikka mä en tuolta kannalta ehkä miettinyt. Jos se olisi semmoinen, tai no en mä tiedä. Kyllä mä ehkä häiritsisi se asetelma, että siinä on ollut semmoinen joku friends with benefits meininki, niin se ehkä kyllä jäisi mun mieltä jonkin verran rassaamaan, mutta en mä nyt sano, että mä mun parisuhdetta poikki pistäisin, jos tämmöinen tilanne tulisi, mutta kyllä mä siitä ehkä keskustelisin, tai keskustelisinkin, ja se pitäisi käydä mun mielen rauhan kannalta läpi. Joo, mutta just tämä, että siinä kuitenkin on ollut tämä bylsiminen varmasti isossa osassa, niin silleen, että, tai siis kun ei mua niinku haittaa silleen, että kenenkaan kukakin on bylsinyt tai silleen, mutta ainakaan itse en ole niinku tekemisissä tällaisten ihmisten kanssa niinku enää, kenen kanssa olen tällaista niinku. Ei ole bestislistalla kaikki Ei, bylsimiskumppanit. enkä niinku ole silleen, en juttele tai yhtään mitään, koska on parisuhteessa. Tai en kyllä muutenkaan varmaan juttelisi. Mutta kuitenkin sillä, että siinä olisi semmoinen pieni, mikä häiritsisi. Mutta jos siinä ei olisi tämmöistä pylsimistaustaa. No nyt ei taas viedä noin pitkälle saakeliin. Joo. No jos ne olisi nyt vaan pareilla treffeillä käynyt ja todennut, että ei ole romanttista kipinää, niin sen kun jatkaa kavereina, sen voi haittaisi. Niin. Et jos mutta niin olisi kuitenkin eksä. mitään, Niin, sillä. niin kaveri eksän kanssa, niin se eksä-sana tuo siihen sen, että tai kuulostaa, että niillä on ollut jotain romanttista yhteyttä. Punainen. Kyllä. Red! No niin. Sitten mennään viimeiseen. Eli red or green flag sanoo aina, se oli vain vitsi sun kustannuksella. Red. Kyllä red flag. Ei voi aina piilottaa kaikkea, mitä sanoo, niin sen taakse, että se on vaan vitsiä. Sitten jos se on ehkä yhtään semmoista tunnetaitoa, että toinen voi myös loukkaantua, etkä voi pelastaa vaan itse sillä, että se oli vaan vitsi, niin kyllä rassaisi. Jep. Ja sitten se, että et sä voi aina lytätä toista sillä just, että se oli vaan vitsi. Tunnetaitojen köyhyyttä. Jep. Samoilla linjoilla oikeastaan, että
Toki saa välillä heittää vitsiä ja se on ihan tervettä, mutta ei voi kyllä niin kuin sillä, tai jotenkin ehkä sen jälkeen, kun jos toinen on niin kuin loukkaantunut ja sä sanot, että se oli vaan vitsi, niin siinä vaiheessa ei voi heittää, jos joku toinen loukkaantuu, koska siinä vaiheessa sä et voi niin kuin, mikä se on, vähätellä toisen tunteita tai silleen, että miten toinen tuntee asiat. Siinä vaiheessa sun pitäisi vaan niin kuin silleen pyytää anteeksi ja olla, että hei anteeksi, että mä loukkasin sua. Niin, tai että sä voi vähän niinku perua niitä sun sanoja silleen, että he, se oli vaan vitsi. Niin. Meinasin kompata tuohon just, että et voi oikeuttaa kaikkea sille, että sä voit mennä piiloon sen taakse, että joku asia oli vitsi, että tunnetaitojen köyhyyttä sanominen. Kasvata pallit, pyydä anteeksi ja myönnä, että olit nyt tai teit väärin. Samaa toisinpäin, kasvata pillu ja anteeksi. Kasvata elimet ja pyydä anteeksi, jos käyttäydyt näin. Jep. Näin? Niin ehkä tiivistetysti se, että saa heittää vitsiä ja tällaista, mutta hyvän maun rajoissa ja jos toinen loukkaantuu, pyydä anteeksi ja älä heitä mitään, se oli vaan vitsikommenttia. Jep. Arvosta toisen tunteita ja miten toinen asiat kokee ja näin. Kyllä, kommunikaatio is the key. Jepulis jee. Siinä oli meille aika hyvä lopetus. Me ollaan aika hyvä tovi näitä nyt käyty läpi. Ihan muutama tovi. Eli torstaina nähdään taas YouTube ja Spotifyn puolella ja muistakaa ottaa meidän TikTokki haltuun. Siellä tulee hyviä klippejä näistä meidän jaksoista. Löydät sen samalla nimimerkillä kuin muutkin kanavat, eli @3 kuppia teetä. Kyllä. Ja kommentoida voi kans. Eli onko se sitten ensi viikkoon? Ensi viikkoon. Hei Kyllä. hei! Hei Hei do.